Tervetuloa jälleen tähän Länsi-Päijänteen seurakunnan tervehdykseen mukaan seuraamaan tätä ja pyydetään yhdessä ensin siunausta tälle hetkelle. Vapahtaja rakas, kiitos siitä, että sinä ilmestyt meille tänäkin aikana ja vaikka elämme tämmöistä vaikeaa lopun aikaa ja vaikka elämme tämmöistä korona-aikaa, niin sinä olet luvannut olla meidän kanssamme joka hetki maailman loppuun asti. Kiitos Jeesus siitä, että olet sanasi meille antanut ja kiitos siitä, että Pyhä Henkesi kautta paljastat meille myöskin näitä sieluvihollisen eksytyksiä ja hämäyksiä, joista tässäkin on tarkoitus kertoa. Kiitos Herra, että siunaat jokaista ystävää, joka on kuuloja näköyhteyden päässä. Kiitos siitä, että sinulla on hyvät suunnitelmat meitä jokaista varten. Jeesuksen nimessä. Aamen. Jo viikko sitten meillä oli aiheena historiallinen hämäys, ja tämä aihe jatkuu. Viimeksi puhuin pappi Simonista ja professori Semmleristä ja lähdimme liikkeelle 1500-luvulta. Kysymyksessähän on ei ainoastaan ihmisten hämäys, vaan sielun vihollisen suorittama hämäys. Se vihaa evankeliumia, se vihaa Jumalaa, se vihaa Jeesusta. Ja kun kristinusko syntyi, niin sen aikuinen maailma alkoi olla aika lailla vihollisen mielenmukainen Kreikan pakanauskontoineen ja Rooman pakanauskontoineen. Ja sitten syntyi kristinusko. Se alkoi kehitellä uusia juonia ja 1500-luvulta nämä tiivistyivät, niin kuin viimeksi oli puhetta, liberaaliteologian muotoon. Ja erityisesti oppineet joutuivat tuon hämäyksen kohteeksi silloin. Ja sen kautta sitten tietysti, niin kuin olemme huomanneet, liberaaliteologialla hämmennetään myöskin oppimattomimpia ihmisiä, tavallista kansaa. Teologian professorit olivat silloin liikkeellä. Mutta nyt on kysymys 1800-luvun loppupuolesta, 1900-luvun alusta, kun käsittelemme otsikkoa Faarao Hatshepsut. Ja kun on Faarao kysymyksessä, niin tietysti lähdemme jälleen liikkeelle sieltä hyvin vanhoista ajoista. Mutta aloitetaan Jumalan sanalla. Luen täältä ensimmäisestä Tessalonikalaiskirjeestä 2. luvusta, jakeen 13. Ja sen tähden me myös lakkaamatta kiitämme Jumalaa siitä, että te, kun saitte meiltä kuulemanne Jumalan sanan, otitte sen vastaan. Ette ihmisten sanana, vaan niin kuin se totisesti on, Jumalan sanana, joka myös vaikuttaa teissä, jotka uskotte. Tessalonikan seurakunta oli ottanut vastaan Jumalan sanan. Ja kun se heille annettiin, niin he ymmärsivät, että se ei ole ihmisten sanaa, vaan se on Jumalan sanaa. Ja tässä vielä vahvistetaan, että niin kuin se totisesti on. Ja se myös vaikuttaa meissä, jotka uskomme. Kiitos Jumalalle siitä, että tämä Jumalan sana ei ole tehoton. Se aina vaikuttaa, kun se otetaan vastaan Jumalan sanana. Tällä tavalla meidänkin tulisi toimia elämässämme. Ja vielä toinen kohta, joka kertoo Jumalan sanasta ja sen luonteesta, sanalaskujen kirjan luvusta 30 jae 5. Jokainen Jumalan sana on taattu, hän on niiden kilpi, jotka häneen turvaavat. Älä lisää hänen sanoihinsa mitään. Elikkä
Jumala ei anna takuuta ainoastaan Raamatulle kokonaisuutena, vaan myöskin jokaiselle sen yksittäiselle sanalle. Hän on tarkkaan harkinnut kaiken ja tämä on mielenkiintoinen takuu. Meillä on varmasti jokaisella kokemuksia siitä, mitä tarkoittaa takuu. Juuri tänä päivänä olin selvittelemässä asiaa, kun eräs laite särkyi takuuaikana ja sain kuulla, että minun ei tarvitse siitä korjauksesta maksaa mitään, vaan se korjataan, koska se oli taattu. Ja nyt Jumalan sana on taattu. Ei niin, että se voisi särkyä, ei niin, että siinä voisi mennä jotakin rikki, eikä niin, että Jumala joutuisi sitä paikkaamaan ja korjaamaan, vaan tämä takuu koskee sitä, että se on taatusti Jumalalta lähtöisin ja se vaikuttaa meissä, jotka uskomme. Ja hän on todella meidän kilpemme. Vuosisatojen ajan ovat uskovat, Jeesuksen uskovat ihmiset luottaneet tähän Jumalan sanaan. Ja myöskin kristillisessä opetuksessa ja teologiassa lähdettiin vuosisatojen ajan siitä, että se mitä Raamattu kertoo itsestään, se pitää varmasti paikkansa. Se on Jumalan hengen vaikutuksesta syntynyttä ehdottoman luotettavaa Jumalan sanaa. Ja se vaatii vaan meiltä uskoa ja kuuliaisuutta. Sen takia on selvä asia, että kun tämä liberaali teologia, josta viimeksi puhuimme, se alkoi työntää itseä esille, niin sen välille ja raamatullisten uskovien välille syntyi hyvin vakava ristiriita. Jumalan sana sanoo näin, että minä käännän askeleeni sinun todistustesi puoleen. Tänä päivänä ehkä mieluummin käännettäisiin tämä ympäri ja sanottaisiin näin, että minä käännän sinun sanasi minun askelteni puoleen, sinun todistuksesi, minun askelteni mukaiseksi. Me emme ole viisaampia kuin Jumala. Me emme ole viisaampia kuin Raamattu ja siksi meidän pitäisi olla varovaisia tässä suhteessa. Myöskin vuosisatojen ajan Jumalan sana Raamattu on otettu tieteellisenä totuutena. Se mitä se sanoo, se kestää tieteellisen arvostelun ja vertailun. Ja se on tieteen oppikirja, siitä voidaan opetella asioita. Ei niin, että kaikkien tieteiden kaikki yksityiskohdat olisi tässä ilmoitettu, eihän ne mahdu Jumalan sanaa ja se olisi raskasta luettavaa meille. Jotkut uskovat pitävät kunnia asianaan tai etuoikeutenaan lukea joka vuosi Raamatun läpi. Ja jos siellä olisi kaikista tieteenaloista kaikki totuudet, niin meistähän tulisi professoreita joka alalla ja me emme saisi sitä vuodessa läpi luettua. Mutta niin, että se mitä siellä sanotaan, se pitää paikkansa. Se on tieteellisesti totta ja se on opiksi meille. Me voimme monenlaisia tieteellisiäkin totuuksia oppia Jumalan sanasta, kun olemme sille kuuliaisia. Ja nyt Jumalan kansa on aina pitänyt Raamattua myöskin historian oppikirjana ja myöskin ajanlaskun ohjeena. Täällä Jumalan sanassahan on hyvin tarkasti lueteltu aikamääriäkin niin, että voidaan ainakin summittain maailman ikää laskea täältä. Jo heti alusta lähtien vuodet luetellaan, siis vuoden tarkkuudella asiat. Esimerkiksi alkuvuosisadat on tässä ensimmäisen Mooseksen kirjan luvussa 5 ja kestä 3 eteenpäin. Kun Aadam oli 130 vuoden vanha, syntyi hänelle poika, joka oli hänen kaltaisensa, hänen kuvansa, ja hän antoi hänelle nimen Seet. Ja Aadam eli Seetin syntymän jälkeen 800 vuotta, ja hänelle syntyi poikia ja tyttäriä. Niin oli Aadamin koko elinaika 930 vuotta. Sitten hän kuoli,
Ja kun Seet oli 105 vuoden vanha, syntyi hänelle Eenos. Ja Seet eli Eenoksen syntymän jälkeen 807 vuotta, ja hänelle syntyi poikia ja tyttäriä, niin oli Seetin koko elinaika 912 vuotta, ja sitten hän kuoli. Ja niin edespäin. Näitä alkusukupolvia luetellaan, ja kaikkien iät mainitaan. Tämä on hyvin merkille pantavaa, että hyvin tarkasti luetellaan vuoden tarkkuudella ajat. Niin että Raamatusta voidaan tällä tavalla laskea aikamääritykset ja maailman ikä. Nyt kun lähdemme tätä historiallista hämäystä jatkamaan, niin tulee esille tämä puoli Raamatun luotettavuudessa. Nimittäin 1800-1900-luvun vaihteessa alettiin kiinnittää huomiota Egyptin ajanlaskuun ja Raamatun ajanlaskuun. Ja sanottiin näin, että ne eivät pidä yhtä. Ja jompikumpi ei pidä paikkaansa. Ja tietysti, kun Raamattua oltiin arvostelemassa ja sitä vastaan hyökkäämässä, niin Raamattuhan se oli sitten, josta väitettiin, että se ei pidä paikkaansa, vaan Egyptin ajanlasku pitää paikkaansa. Tämä perustui siihen, että kun oli laskettu Egyptin ajanlasku ja kohdistettu eri faaraoiden hallinta-ajat määrättyihin vuosiin ennen Kristusta, niin katsottiin sitten Raamatusta se hetki, jolloin Israelin kansa lähti Egyptistä orjuudesta Mooseksen johdolla kohti luvattua maata. Ja sanottiin näin, että vastaavana hetkenä siellä Egyptin historiassa ei ole mitään kirjoituksissa merkkejä siitä, että olisi tapahtunut niitä vitsauksia, Jumalan ihmeitä, joita Raamatussa kerrotaan Israelin lähtiessä tapahtuneen, joita Mooseksen kautta Jumala teki Egyptissä. Ei minkäänlaista mainintaa ja merkintää ole Egyptin historiassa sellaisista tapahtumista, ja ne olivat kyllä niin mahtavia ja suuria, kammottavia tapahtumia, että pitäisi olla. Ja tietenkin sitten oltiin sitä mieltä, että nyt Raamattu erehtyy. Lähdetään vuodesta 1750 ennen Kristusta Egyptin keskimmäisen valtakunnan ajalta, jolloin Joosef oli Egyptissä sijaishallitsijana, faaraon jälkeen ylimpänä miehenä. Ja sitten tuli hyksojen aika, jolloin hyksot valloittivat Egyptin, hallitsivat joitakin aikoja. Ja sitten Ahmose oli jälleen egyptiläinen faarao. Ja sitten 1450 Israelin kansa lähti Egyptistä Mooseksen johdolla. On päädytty siihen, tiedemiehet ovat päätyneet siihen, että tuolloin Hatshepsut oli faaraona Egyptissä. Hän oli naispuolinen faarao. Tämä Hatshepsut hallitsi tämän tällaisen aikakäsityksen mukaan vuodesta 1479 vuoteen 1458 ennen Kristusta. Hän oli kaikkein pisimpään hallinnut naispuolinen faarao Egyptissä. Hän rakennutti satoja temppeleitä ja monumentteja, ja häntä pidetään yhtenä Egyptin suurimmista ja menestyksekkäimmistä faaraoista. Tutmoosis toinen oli hänen puolisonsa. Ramses olisi ollut faaraona Egyptissä 1150 vuoden paikkeilla, jolloin tuomarit hallitsivat Israelissa, ja Menkheperre 1050 vuodesta lähtien Saulin, Daavidin, Salomon aikana. Kun on tutkittu Hatshepsutin aikaa ja sen aikaisia kirjoituksia, niin sieltä ei todellakaan ole löytynyt minkäänlaista mainintaa Israelin kansan olemassaolosta. Venäjältä syntyisin oleva juutalainen,
Immanuel Velikovski. Hän ei tyytynyt siihen, että tällaisia kirjoituksia ei löydy ollenkaan Egyptistä, jotka kertovat näistä vitsauksista. Hän ajatteli, että niitä on pakko olla ja täytyy olla, koska egyptiläiset merkitsivät kaiken muistiin yleensä, ainakin tällaiset suuret tapahtumat. Ja myöskin Egyptin hiekassa papyrukset säilyvät, vaikka ne olivat papyruskaislasta tehtyjä, kun ne sinne hautautuvat, niin siinä kuivassa hiekassa säilyivät varmaan maailman parhaiten. Ja hän lähti tutkimaan, että eikö missään löydy tällaisia kirjoituksia. Hän ei löytänyt Hatshepsutin ajalta. Mutta sitten hän alkoi laajentaa tutkimusalaa ja tutki muiden aikakausien kirjoituksia. Hollannissa, kansallisessa arkeologisessa museossa Leidenissa, säilytetään muinaista egyptiläistä papyrusarkkia, papyruskaislasta valmistettua arkkia, johon oli kirjoitettu tekstiä. Ja tämä dokumentti tunnetaan nimellä Ipuver-papyrus, eli Ipuverin ja kaikkeuden Jumalan dialogi. Velikovski koki yllätyksen. Hän löysi sieltä merkillistä tekstiä. Muun muassa Ipuver sanoo tällä tavalla, papyrus 2, kohta 10. Miksi totisesti virta on punainen? Jos joku juo siitä, hän hylkää sen ihmisenä ja janoaa vettä. Velikovski kiinnitti huomiota siihen, että Mooseksen kirjassa kerrotaan näistä vitsauksista. 7. luku 2. Mooseksen kirjaa ja 20. Ja kaikki vesi, joka virrassa oli, muuttui vereksi. Tämä oli yksi kohta näitä vitsauksia, yksi vitsaus Egyptissä. Ipuver jatkaa. Vitsaus on kaikkialla. Verta on kaikkialla. Ja Mooseksen kirja sanoo, ja verta oli kaikkialla Egyptin maassa. Ipuver jatkaa. Miksi totisesti kaikki eläimet, heidän sydämensä itkevät, karja valittaa maan aseman tähden? Ja Mooses kirjoittaa. Herran käsi on lyövä sinun karjaasi, joka on kedolla. Hevosia, aaseja, kameleita, nautoja ja lampaita, Ylen ankaralla ruttotaudilla. Tässä oli tämä rutto. Kun karja rutto, kun karjaa kuoli. Ipuver, miksi totisesti portit, pylväät ja seinät ovat tulen polttamat? Mooses mainitsee ihan samoin. Ja Herra antoi jylistä ja lähetti rakeita ja tulta iski maahan. Ja rakeita tuli ja tulta leimahti rakeiden keskellä. Edelleen. Ipuver, miksi totisesti puut ovat tuhoutuneet? Miksi totisesti se on tuhoutunut, jonka vielä eilen näimme, ja maa on jätetty heikkouteensa, niin kuin pellava olisi leikattu? Mitään hedelmää tai ruohoa ei ole jäänyt jäljelle lintuja varten. Miksi totisesti vilja on tuhoutunut joka puolella? Jokainen sanoo, ei ole mitään. Varastot on kaluttu tyhjiksi. Mooses vahvistaa tämän tapahtuman ja sanoo näin. Ja rakeet löivät maahan kaikkialla Egyptissä kaiken mitä kedolla oli. Ja rakeet tuhosivat kaikki maan kasvit ja pirstoivat kaikki kedon puut. Ja heinäsirkkoja tuli koko Egyptin maahan. Niin paljon ei heinäsirkkoja ollut koskaan sitä ennen tullut, eikä sen jälkeen tule. Ja ne söivät kaikki maan kasvit ja kaikki puiden hedelmät. Niin ei jäänyt mitään vihantaa jäljelle. Ipuver siis toisin sanoen kertaa hyvin monia näistä vitsauksista. Ja se jatkaa. Pelkoa, ihmisparat, maassa ei ole valoa sen tähden. Ja Mooseskin sanoo. Ja koko Egyptin maahan tuli synkeä pimeys 3 päiväksi. Ipuver. Miksi totisesti valtiaiden lapset on murskattu seiniin? Rukoillen odotetut lapset on nyt pantu ulos korokkeelle. Samoin Mooses.
Ja puoli yön aikaan tapahtui, että Herra surmasi kaikki Egyptin maan esikoiset, valtaistuimellaan istuvan faaraon esikoisesta vankikuopassa olevan vangin esikoiseen asti. Jälleen Ipuver. Kaikkialla maassa on valitusta ja voivotusta. Ja Mooses. Ja kova valitus oli Egyptissä. Ipuver. Katso nyt, tuli on noussut korkealle. Sen liekki etenee maan vihollista vastaan. Mooses. Kun faarao oli päästänyt kansan, Herra kulki heidän edellänsä päivällä pilvenpatsaassa johdattaaksensa heitä tietä myöten ja yöllä tulenpatsaassa. Siis Ipuver-tekstin kirjoittaja on nähnyt myöskin tämän, kuinka Herra johdatti kansansa tulipatsaassa. Kun tuli nousee, niin silloin yöllä tie valaistuu ja kansa voi liikkua eteenpäin. El Arishin pyhäköstä on löytynyt piirtokirjoituksia. Ne kertovat ihan saman kuvauksen mullistuksesta Egyptissä. Oli pyören myrsky ja oli 9 päivän pimeys. Piirtokirjoitus tässä pyhäkössä kertoo, kuinka faarao marssi armeijansa kanssa valtakunnan itärajalle ja hukkui siellä virran pyörteisiin. Faaraon nimi on mainittu kuninkaallisessa koristekehyksessä, ja sehän osoittaa sen, että kirjoittaja ei pidä tätä tietoa myyttinä. Nyt Velikovski löysi kiintopisteen. Egyptiläiset kirjoitukset kertovat vitsauksesta, mutta ne olivat vain eri ajalta kuin mihin oli totuttu kohdistamaan Israelin lähtö Egyptistä. Mutta ilmeni uusi ongelma. Jos tämä vanha Ipuver-papyrus kuvaa vitsauksia, Mooseksen aikaisia vitsauksia, niin siitä syntyy vielä suurempi ongelma. Joudutaan päättelemään, että hyksot ovat vallinneet Egyptissä heti israelilaisten lähdön jälkeen. Niinpä Velikovski alkoi tutkia vanhoja arabialaisia kirjoituksia ja hän huomasi, että arabit pitivät amalekilaisia, jotka mainitaan Raamatussa. Tämä nimi on tuttu meille Raamatusta. He pitivät amalekilaisia omana huomattavimpana heimonaan. Ja nämä amalekilaiset valloittivat Egyptin jossakin historian vaiheessa. He hallitsivat sitä 400-500 vuotta. Silloin kun Herra tuhosi Egyptin faaraon sotajoukkoineen punaiseen mereen, niin Egypti, sehän jäi ilman armeijaa. Se jäi ilman faaraota. Siviiliväestö jäi sinne Egyptiin ja amalekilaiset käyttivät tilaisuutta hyväkseen ja valloittivat Egyptin ilmeisesti aika vähin tappioin, kun armeija oli hukkunut. Velikovski innostui. Hän vertasi egyptiläisiä hieroglyyfejä, heprealaisia ja arabialaisia kirjoituksia ja hän huomasi, että hyksojen aika Egyptissä oli todellakin sama kuin tuomarien aika Raamatussa. Voisivatko hyksot olla siis sama kansa kuin amalekilaiset? Silloin israelilaiset olivat lähteneet Egyptistä samaan aikaan kuin Egyptin keskivaltakunta tuhoutui. Ja näissä faarao-luetteloissa ei ole tietenkään mainittu kaikkia faaraoita, vain ainoastaan muutamia. Velikovski korjasi ajanlaskua. Hän siirsi Egyptin historiaa myöhemmäksi ja huomasi, että se täsmää Raamatun kanssa hyvin yhteen. Israelin kansa siis raamatullisen ajanlaskun mukaan lähti Egyptistä noin 1450 ennen Kristusta
Ja Velikovski siirsi hyksojen ajan siihen, jolloin amalekilaiset siis valloittivat Egyptin. Viimeinen hyksofaarao oli Apophis toinen, ja hän on sama henkilö kuin Agag. Tämä Agag hävisi Saulille Auarisin kaupungissa, ja tämä kaupunki on sama kuin El Aris, jonka pyhäkössä olivat nuo äsken mainitsemani piirtokirjoitukset. Sitten kun amalekilaiset tuhoutuivat sieltä, hävisivät, niin Ahmose, ensimmäinen egyptiläinen faarao, tuli hallitsemaan 1050 kuningas Saulin aikaan. Kuningas Saulhan sitten oli Israelin ensimmäinen varsinainen kuningas, ja Hatshepsut, naisfaarao, eli kuningas Salomon aikana. Ja sitten Totmes kolmas hänen jälkeensä, ja niin edespäin. Nämä hyksot, nämä amalekilaiset, heillä oli Auarin kaupungissa linnoitus. Faarao Ahmose, siis tämä egyptiläinen faarao, alkoi piirittää sitä ja taistella sitä vastaan. Hänen avukseen ilmaantui vieras salaperäinen sotajoukko jostakin pohjoisesta. Samuelin kirjan kertomuksista Raamatusta voidaan päätellä, että tuo salaperäinen sotajoukko oli kuningas Saulin sotajoukko, joka voitti amalekilaiset El Arisissa. Velikovski löysi monia todisteita siitä, että El Aris on sama kuin tämä Auaris. Ensimmäisen Samuelin kirjan 15. luku kertoo, ja Saul voitti amalekilaiset ja ajoi heitä takaa Havilasta suuriin päin, joka on Egyptistä itään päin. Ja hän otti Agagin, Amalekin kuninkaan, elävänä vangiksi, mutta kaiken kansan hän vihki tuhon omaksi miekan terällä. Velikovski siis totesi, että David oli faarao Ahmosen ja Amenhotep ensimmäisen aikalainen, Salomo oli Totmes ensimmäisen ja naisfaarao Hatshepsutin aikalainen. Tämä Hatshepsut on mielenkiintoinen henkilö Egyptin historiassa, ja Raamatusta voimme hänet myöskin löytää. Egyptin kirjoituksethan kertovat, että Hatshepsut matkusti Jumalan maahan, eli puntin maahan. Immanuel Velikovski osoitti, että tämä maa, tämä puntin maa, oli sama kuin Israel. Ja Hatshepsut oli sama kuin Saaban kuningatar. Raamattu kertoo ensimmäisessä kuningasten kirjassa, siellä 10. luvussa, kun Saaban kuningatar kuuli, mitä Salomosta kerrottiin Herran nimen kunniaksi, tuli hän koettelemaan häntä arvoituksilla. Hän tuli Jerusalemiin sangen suuren seurueen kanssa, mukanaan kameleja, jotka kantoivat hajuaineita, kultaa yleen paljon ja kalliita kiviä. Ja kun hän tuli Salomon luo, puhui hän tälle kaikki, mitä hänellä oli mielessänsä. Mutta Salomo selitti hänelle kaikki hänen kysymyksensä. Kuninkaalle ei jäänyt mitään ongelmaksi, jota hän ei olisi hänelle selittänyt. Raamatun mukaan 5 vuotta Salomon kuoleman jälkeen eräs faarao ryösti Jerusalemin temppelin ja kuninkaan linnan. Koska Egyptissä Hatshepsutin jälkeen tuli faaraoksi Totmes kolmas, tämän faaraon historiasta pitäisi löytyä kuvaus tästä ryöstöretkestä. Ja sieltähän se löytyi. Kuvat hänen sotasaaliistaan vastasivat tarkasti sekä muodoltaan että lukumäärältään Raamatussa mainittuja Salomon temppelikalustoja. Ja muidenkin faarauden ja Israelin kuninkaiden historiat alkoivat hyvin vastata toisiaan. Hyksojen yhdistäminen amalekilaisiin selittäisi hämmentävän kappaleen Raamatussa, kun sanotaan 4. Mooseksen kirja 24, Amalek on kansoista ensimmäinen.
Egypti oli huomattava valtakunta. Ja herää kysymys, miksi Amalek olisi kansoista ensimmäinen, mutta jos se oli noussut hallitsemaan Egyptiä, niin tämä selittäisi koko asian, tämän Raamatun kohdan. Ja myöskin sen, kun sanotaan ensimmäisessä Samuelin kirjassa, 30. luvussa, että egyptiläinen mies oli amalekilaisen miehen orja. Tämäkin käy hyvin ymmärrettäväksi, kun tällä tavalla tämä asia ymmärretään. Amalekilaiset hallitsivat mahtavaa Egyptin imperiumia. Kun Velikovski julkaisi nämä tulokset, joita hän oli tutkinut, niin koko tiedemaailma järkyttyi. Muutamat tiedemiehet sanoivat, joko Velikovski tai me olemme hulluja. Miten Egyptin historiaan pääsi pujahtamaan näin suuri virhe, että satoja vuosia piti siirtää faaraoitten ajanmääritystä? Egyptin historiaa laadittiin sillä tavalla länsimailla, että 1800-luvulla tutkittiin ensin Egyptin hieroglyyfikirjoitusta. Kuningasluettelot olivat hyvin sekavia. Niitä ei oltu asetettu mihinkään järjestykseen, ei aikajärjestykseen. Ne oli yksitellen kerrottu. Ja James Henry Breasted sekä Edward Meyer tutkivat näitä kirjoituksia ja yrittävät laatia Egyptille aikajärjestystä ja ajanlaskua. Tieteellistä iänmäärityskeinoa, niin kuin he sanoivat. Sirius-tähtihän Egyptissä hävisi aina keskikesällä juhannuksen aikaan ja tuli sitten myöhemmin jälleen esille. Ja sitä käytettiin egyptiläisessä ajanlaskussa. Mutta tämä oli hyvin epävarmaa ajanlaskua. He eivät laskeneet auringon mukaan, vaan tämän Sirius-tähden mukaan. Breasted ja Meyer, heidän täytyi käyttää sitä ajanlaskua, mitä egyptiläiset olivat käyttäneet tätä iänmääritystä laatiessaan. Myöhemmin sitten Englannin kuninkaallisen arkeologisen instituutin jäsen Francis Hitching sanoi näin. Velikovskin kirja Ages in Chaos on nyt ollut olemassa 400 vuosisadan ajan, ja nykyiset todisteet näyttävät tukevan hyvin sen pääkohtia. Ainakin 2 tapahtumamääritystä hänen esityksessään on tyydyttävän täydellistä verrattuna oikeaoppisten kertomusten venyviin kompromisseihin ja ristiriitoihin. Israelilaisten lähtö Egyptistä ja sen vaikutus Jerikoon sekä Salomon ja Saaban kuningattarin kohtaaminen. Miten sitten tiedemiehet ovat suhtautuneet tähän Egyptin sovinnaiseen ajanlaskuun, vaikka sitä vielä elätellään, se on voimassa, niin kuitenkin esimerkiksi tämä mainitsemani Hitching sanoi näin. Viime vuosisadalla egyptiläisiä hieroglyyfejä ruvettiin viimein tulkitsemaan ja tiedemiehet kokosivat ylpeinä sekavat kuningasluettelot. Vuosisadan vaihteeseen mennessä Edward Meyer ja James Henry Breasted keksivät tieteellisen iänmäärityskeinon, joka perustuu oletettujen viitteiden monimutkaiseen tulkintaan. Näiden mukaan Siriuksella on tärkeä osa useissa Egyptin historian ratkaisevissa vaiheissa. Tämän järjestelmän perusta ei koskaan vahvistettu ja papyruskäärötodisteet on äskettäin paljastettu täysin. Mutta aikanaan menetelmän tieteellinen vetovoima oli valtava, koska se perustui astronomien hankkimiin tietoihin. Vaikka se alkuun oli otettu vain väliaikaiseksi mitaksi, siksi kunnes se asianmukaisesti vahvistettaisiin, siitä tuli Egyptin kiistämätön astronominen ajoitusjärjestelmä. Ja myöhemmin koko muinainen Lähi-Itä Palestina mukaan lukien seurasi esimerkkiä. Tunnettu egyptologi Flinders Petrie on sanonut, Meyerin Sirius-ajoitus on täysin yhteensopimaton arkeologian todisteiden ja
Egyptin kuningasluetteloiden kanssa. Sitten Sir Alan Gardiner, edellistäkin huomattavampi egyptologi, oli sitä mieltä, että yhteys Sirius-ajanjaksoon oli vain nokkela arvailu. Vuonna 1961 hän sanoi, se mitä ylpeästi mainostettiin Egyptin historiana on pelkästään kokoelma totuuden sirpaleita. Hiljattain brittiläinen historioitsija ja egyptologi David Rawl esitti, että vanhan testamentin kuvaama Exodus, siis lähtö Egyptistä, olisi vastoin aiempia teorioita tapahtunutkin jo toisen välikauden aikana, noin 1450 ennen Kristusta, jolloin Ipuver voisi hyvinkin viitata juuri näihin tapahtumiin. Kuningatar Hatshepsut, Saaban kuningatar, oli tehnyt velipuolestaan Tutmosis III:sta Egyptin armeijan johtajan. Sen jälkeen, kun Tutmosis III oli johtanut armeijansa kukistamaan kapinan Kadesissa, Hatshepsutin nimi katosi kokonaan historian kirjoista. Näin se usein käy, mitä lienee saanut Hatshepsut siellä, Saaban kuningatar siellä Salomon luona, vaikutteita. Tiedä, vaikka olisi tullut uskovaksi. Joka tapauksessa jotakin vaikuttavaa oli tapahtunut. Hänet syrjäytettiin Egyptin hallinnosta ja toiset tulivat hänen tilalle ja hänen oma velipuolensa. Ja hän hävisi kokonaan näkyvistä. Kiitos Jumalalle siitä, että hän antoi Immanuel Velikovskille viisautta. Velikovski sai paljastaa tämän huijauksen, joka oli käynnissä, siiluvihollisen laatiman hämäyksen. Ja me saamme ymmärtää tänä päivänä, että Raamattu on myöskin historian oppikirja. Se on myöskin ajanlaskun oppikirja. Yhä uudestaan ja uudestaan maailman historiassa käy niin, että kun Raamattu sanoo toisin kuin tiede, Raamattu jää voimaan ja tiede muuttuu. Jumalan sana ei koskaan muutu. Sitä ei tarvitse oikaista mitenkään. Ja siksi Raamattu pitää hyvin tärkeänä niitä ihmisiä, jotka vievät Raamatun sanomaa eteenpäin, jotka kertovat toisillekin siitä, mitä Jumalan sana sanoo. Täällä Jesajan kirjan luvussa 52 ja jakeessa 7 sanotaan näin, kuinka suloiset ovat vuorilla ilosanoman tuojan jalat. Hänen, joka julistaa rauhaa, ilmoittaa hyvän sanoman, joka julistaa pelastusta, sanoo Siionille, sinun Jumalasi on kuningas. Raamattu on kaikkien näiden hyökkäysten jälkeen ja kaikkien näiden vuosituhansien jälkeen edelleen käyttökelpoinen tieteiden ja taiteiden oppikirja, myös historian oppikirja. Myös Raamatun maailman kuva on edelleen ajankohtainen. Se on edistyksellinen ja edellä jopa meidänkin aikaamme. Se on edellä meidän käsityskykyämme. Meidän tulisi vain palata sinne uudestaan ja mitä kaikkia se vielä meille puhuu ja mihin se meitä ohjailee. Apostolien tekojen 17. luvussa jakeesta 10 eteenpäin sanotaan tällä tavalla. Mutta veljet lähettivät heti yötä myöten Paavalin ja Siilaan Bereaan. Ja kun he olivat saapuneet sinne, menivät he juutalaisten synagogaan. Nämä olivat jalompia kuin Tessalonikan juutalaiset. He ottivat sanan vastaan hyvin halukkaasti ja tutkivat joka päivä kirjoituksia, oliko asia niin. Ja monet heistä uskoivat. Niin myös useat ylhäiset kreikkalaiset naiset ja miehet. Kiitos Jumalalle siitä, että oli jo Paavalin ja Siilaan aikana tällaisia jaloja ihmisiä, tällaisia Berean juutalaisia.
he päättivät tutkia kirjoituksista, pitääkö paikkansa se, mitä Paavali oli puhumassa ja mitä Siilas oli puhumassa heille. Ystävät, ollaan mekin tällaisia jaloja ihmisiä, niin kuin nämä Berean juutalaiset. Tutkitaan Jumalan sanaa, kirjoituksia. Tutkitaan, miten asiat ovat. Ja uskotaan se. Otetaan se vastaan sellaisena, kuin se on meille annettu. Hiljennytään yhteiseen rukoukseen vielä. Rakas taivaallinen Isä, kiitos tästä sanasta, jonka olet antanut. Kiitos siitä, että se kerta toisensa jälkeen ja asiassa toisensa jälkeen osoittautuu paikkansa pitäväksi. Kiitos siitä, että me saamme ottaa se oikein oppikirjana, myöskin monien tieteen alojen oppikirjana. Kiitos siitä, että se ohjaa meitä oikeaan, myöskin näissä ajanlaskun asioissa. Herra, me kiitämme siitä, että sinä tänä meidän aikanamme olet alkanut paljastaa tätä huijausta väärennökseksi ja petokseksi. Kiitos siitä, että me saamme tätä vapautuksen sanomaa julistaa toinen toisellemme. Ja kiitos siitä, että siunaat ystäviä, katselijoita, kuulijoita sillä tavalla, että heistä moni saisi viedä eteenpäin tätä iloista sanomaa, että Jumalan sana paljastaa väärännökset väärännökseksi ja kertoo meille totuuden. Kiitos Herra, että sinä et ole meitä jättänyt yksin. Mä olet meille osoittanut, kuinka Raamatun ajan määrityksetkin pitävät paikkansa ja ne ovat todellisia tapahtumia, joista siellä kerrotaan. Kiitos Herra, kun vahvistat meidän uskoamme näiden asioiden kautta ja ennen kaikkea Raamatun sanan kautta, joka itse todistaa itseänsä oikeaksi. Isä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Ja ensi viikolla jatkamme sitten tätä historiallisen hämäyksen käsittelyä otsikolla apinaoikeudenkäynti. Olemme silloin 1800-luvun ja 1900-luvun vaihteessa liikkeellä. Jumalan siunausta teille jokaiselle. Mitä kaduun?